No niin, että jos me leikitellään sillä ajatuksella, että me olisimme kaikki mahdolliset viilanneet tästä, tämä olisi niin mahtavan näköinen kaava kuin voisi olla, niin kaikki käyttötarkoitukset ja määräykset olisi täältä haettu. Korttelin numerot, tontin numerot. Pikavalinnostakin löytyy jotakin niin helpommin täältä ehkä esimerkiksi tehokkuusluku tai rakennuksen harja tai sen semmosia. Niin sittenhän meillä pitää tähän saada tommonen kuin seliteosa. Ja se löytyy täältä. T-selitysosa. Ja tuosta kun me napsautetaan, niin sehän löytää noihin kaikki mitä tuolla on ollut käytössä. Eli jos teillä on hyvin paljon enemmän, niin sittenhän se saa sieltä ne. Ja tuostahan saa sitten siirrettyä myös Wordiin. Ja nythän me huomataan, että eihän tuo ihan täydellinen ole, niin sitten me otamme täältä esimerkiksi nyt vaikka tämän AP:n. Tää muuten olen varmaan unohtanut teille kertoa, kun pitää nyt taas itsestäänselvyyttä. Eli täällä on kaikki nämä tasot, eli jokainen juttu on eri tasolla. Niin korttelialueet, niin asuinpien taloalueet, katu, ohjeelliset tonttijaot, osa nuo rakennusmääräalueet ja sitten 3 metrin kaava-alue, raja ynnä muut sen semmoiset. Jokainen omalla. Täältä voi vähän värillä huomata, niin esimerkiksi puisto on tuolla vihreällä. Ja nyt jos me ei tiedettäisi, niin me voitaisiin mennä tähän AP:hen, eli tähän tekstiin, ja se on tommosella layerilla kuin K00214T-S-003. Ja sitten kun me mennään tänne, niin mehän löydämme sen tästä, ja sittenhän me laitamme sen pois päältä pikaisesti hetkeksi. Ja se hävisi tuosta, kuten huomaatte. Sitten menemme tänne Hatch, Edit ja nappaamme. Nyt me tehdäänkin upsista. Eli Hatch uudestaan noin ja otetaan tämä. Nyt mulla katos minun hiiri. No sehän alkoi jotakin nyt miettimään. No nyt kyllä oikeasti alkoi jotakin miettimään. Mennäänpäs taaksepäin. Noin. Eli Hatch, Edit ja tää on tuo. Ja täältä me nyt nähdään, että tämä on tommoset värit. Ja otetaan tuo Add Big Point. Ja katsotaan saadaanko me tän. Itse asiassa meillä pitäisi vielä tehdä Color ja Select Color ja True Color. Ja täältä me nähdään nyt tommoset. Ja nythän meillä pitäisi olla tietenkin tässä fiksusti kynä vieressä. Ja me laitettaisiin nuo tuolta muistiin. Eli 209, 191 ja 145. Ja tämä oli tuon AP RGB, eli red, green ja blue arvot. Noin. Ja no. Ja
Sitten me mennään tänne. Hatch settings ja color ja select color ja sitten me pistetään tuohon 209.191.145 ja OK. Apua. Mikä tuli virhe? 209 191 145. Noniin, sehän meni siis just niin kuin piti. Otetaanpa siis uusiksi. Eli Eskillä sammutetaan ja mennään Hatch, Edit ja tuosta. Ja se Color ja Select Color, True Color. Noin. Ja noin. Sitten Hatch, noin ja mennään tuonne. Settings, Color, Select Color, True Color. Ja tänne me nyt laitetaan 209 191 145. Ja OK. No nythän se näyttää oikealta. Ja sitten add big point ja sinne noin. Nyt alkaa näyttämään oikealta. Ja sitten vielä Hatch Edit. Ja tänne vaihdetaan, että Send to Back, eli se menee sinne taustalle. Ja sitten me käydään laittamassa päälle se teksti noin. Tuolla tavalla pitäisi käydä sitten kaikki läpi. Nämä näin. Tallennetaan. Save ja yes, noin. Hyvä.